Tervetuloa kanavalle, ja nyt onkin erikoinen aihe, nimittäin juuri äsken tuli tuhat äh, tuota, seuraajaa Twitterissä täyteen, ja mulla on täällä, ei vieraana vaan kaverina, Petteri Kallonen. Mitäs Petteri, meinaat? Are you listening? Damn! Congratulations! congratulations! Sitä miettii, kun laittaisi tuhat ihmistä sun eteen, niin kuinka paljon siinä on porukkaa. Esko hallitsee meistä Twitteriä, mutta minä vielä johdan TikTokin puolella. on hurjasti. Paljon sulla on TikTokissa? Sulla on hurjasti. 2500 jotain. Jotain, mä ajattelin, että sitä Mutta mut hei, toi Twitter, mä, oon, mä oonkaan siten tykännyt Twitteristä, niin kuin mulla on ollut Twitteri tosi kauan, mutta mä en ole ikinä ollut hirveän aktiivinen siellä aikoina urheiluliittojen ole, mutta sä oot selvästi ollut meistä aktiivisempi ja sä oot ottanut poliittisesti kantaa, suututtanut monta venäläistä, jotka <laughs> on sitten taas antanut sulla todella paljon sitä mut, mediaseksikkyyttä siellä. Mutta hei, mulla on yksi hyvä tuttava venäläinen siellä myöskin, eli toisin sanoen... Mulla on kaveri, joka, jonka kanssa me väiteltiin tuossa heti kun sota oli syttynyt, tai ehkä jo sitä ennenkin. Mm. Ja tota, äh, hän ei tietenkään saa sanoa, mitä hän on mieltä, mutta sitten hän kommentoi niihin, missä mä en anna pahasti turpiin venäläisille. Mutta tästä kaikesta on tullut tosi hauskaa systeemiä. Nimittäin nyt on pakko muistella sitä vuoden takasta tilannetta näihin aikoihin, tai ehkä tammikuussa kun Suomi voitti, olikohan se niillä nurkilla, kun Suomi voitti olympialaisissa Venäjän, niin tota, jouduin kommentoimaan noita venäläisille, ja sitten se meni, riistäytyi vähän käsistä, ja, ja tota, siellä sanovat, että onneksi olkoon, mutta Venäjä on sentään suurvalta. Mä sanoin, että paskat on Venäjäksi. Ja, tota... ja siitä se twi periaatteessa Twitter-homma on lähtenyt siitä, se liittyy tähän ukraina venäjä homma. Joo, Joo se liittyy siihen nimenomaan. sitten tota, tämä yksi kaveri, tämä tota, viipurilainen potkimies, joka on oma filma, joka tekee töitä Suomessa edelleenkin, niin, eli tulee Viipurista aina viikoksi Suomeen, niin, niin Diaka Ykkönen, niin, niin hän, meistä tuli ihan hyvät kaverit, mutta hän ei tietenkään voi kommentoida, sitä, että, että Venäjä on häviämässä tai Venäjä on sodassa ja niin edelleen, kun se ei saa sanoa sellaista, mutta tuota, kyllähän suurimmalta osalta niin on samaa mieltä, silloin alkuun ei ollut, mutta nämä, meni, nämä väittelyt meni siihen yhdenkin naisen kanssa, väiteltiin siitä, että tuo toi, toi, kun hän sanoi, että Venäjä on suurvalta, mä sanoin paskat, niin, niin tota, sitten sanoi, niin, mutta Venäjällä on yksi maailman parhaista sotavoimista, niin mä vastasin, että paskat. Venäjäksi. Kaikille Mutta hei Esko, sä periaatteessa pystyt lisäämään Twitterin myös videon ilman, että sä linkkaat sitä YouTube-linkkiä sinne. Sinne pystyy ihan erikseen lisätä videonkin vaikka sitä. Joo, varmaan. Joo, niin, niin tee lisää ihmistä sinne vaikka. Ja jos lisät, niin hei, ihan sama, että tämä on kuitenkin YouTubeen menossa, niin laita Tohon tällä te hianosti, tohon noin mun Twitter-linkki, vähän editointihommia sulla. Okei, okay, <laughs> joo, joo mä, no. en, mä en saa sitä sillä tavalla, mä en saa sitä Twitter-linkkiä, että siitä pystyy klikkaamaan. Että se ei, Ai, mutta vaikka mun käyttäjä, niin, pam. niin, niin siihen, joo, joo kyllä, kyllä. Joo. mä voin laittaa sen siihen. Mutta näin kuitenkin tämä on, hurraa, tuhat seuraajaa saavutettu. Ja se voi tarkoittaa sitä, että, että vuoden sisään voi olla... 2000kin seuraajaa, koska tämä paisuu niin taikina, se yleensä menee näin. Ja tota, mähän saan, nyt mulla on tuolla yhdestä viitistä tykätty ainakin 34 kertaa, eli kun se valehtelee se, siitä adoptoinnista ja näistä, niin, niin, niin tota, siellä on, on tota, 36 tykkäystä ja joku 500-600 niin näyttöä. Mutta sehän ei ole se suurin systeemi mulla, vaan suurimmat on se, että kun mä lisäsin kysymyksen, että mitäs jos sinulla tai läheisellä äh, äh, keksittäisi syöpä. Niin Keks todettaisin. Mitä? Todettaisiin. Todettaisiin todettaisi, todettaisi syöpä. Keksit. Keksittäisi, joo, todettaisiin syöpä. Niin, tuota, viimeisiä tilanteita en ole kattanut, mutta se oli viimeksi silloin, kun mä katoin muutama viikko sitten, niin 15 000 äh, tota, katsojaa ja, ja tota, niin paljon vastauksia, että mä vastasin niihin noin kuusi tuntia. vastata, joo. Tällaista. Tällaista tällä kertaa. Hei, kiitoksia tätä kautta kaikille Twitter-tilaajille. Ja tota... joo, joo. Käykää ehdottomasti katsoa munkin Twitter. Siellä ei hirveästi on, mutta mä lupaan olla aktiivisempi Hyvä. Joo, mä pistän tähän linkin alle myöskin tota, Twitter-tilistä. Ja sitten kun mä laitan tämän YouTubeen, niin mä laitan sinne myöskin niin kuin merkinnän siitä. Ja tota, palataan uusien aiheiden parissa jossain vaiheessa. Ja tuota, käykää myöskin katsomassa Teijo, Meri Teijon, pari videoa, mitkä löytyy tuolta kanssa jostain syövereistä YouTubesta. Kiitoksia, nähdään ja palataan. Moi. Moi moi.